Ja tallennus lähti käyntiin. Joo, eli lämpimästi tervetuloa apteekkareiden aamukahveille, livenä oleville ja sitten tallenteelta katsoville. Ja tänään meillä on aiheena työntekijäkokemus. Ja päivän agenda löytyy tästä. Eli tehdään tuohon alkuun ihan se lyhyt harjoitus, mikä viimeksi. Ja tämmöinen läsnäoloharjoitus. Sitten katsotaan vähän työntekijäkokemuksen peruspilareita ja työntekijäpolun tämmöisiä avainhetkiä. Sitten pohditaan pikkusen, että kuinka voi innostaa henkilökuntaa ja luoda me-henkeä. Ja kuinka tuoda sitä farmaseuttista osaamista esille. Ja kuinka voisi sitten kasvattaa sitä työn merkityksellisyyden tunnetta sitä kautta ja lisätä työhyvinvointia. Kuuleeko muut? Vinkkaatteko joku, että kuuluuko ääni? Muut kuulee, okei. Riippuen vähän siitä koneesta, niin sieltä mikin kohdalta tai ääniasetuksista, niin testaile tai sitten kokeile, että jos tuut uudestaan tähän Teamsiin. Sekin voi auttaa. Mutta toisille tämä on tuttu harjoitus ja se on hyväkin, koska tätä olisi hyvä harjoitella. Sitten tämä alkaa olla semmoinen vähän niin kuin automaatio, että pääsee semmoiseen levolliseen hetkeen. Eli ihan rauhassa, missä sitten ootkin, tämän voi tehdä seisaltaan tai istualtaan. Jos olet sellaisessa paikassa, että voit sulkea silmät, niin sulje silmät. Sitten rennosti pyöräytä hartiat pari kertaa ympäri. Ja anna käsien laskeutua joko siihen reisien päällä, niin kuin kämmenet ylöspäin, tai sitten sinne kehon viereen rennosti. Ja sitten lähde vaan hengittää mieluiten nenän kautta sisään ja ulos. Niin tunne, kuinka keuhkot laajenee. Ja vatsa on ihan pehmeä. Helposti siinä päivän mittaan jännittää sitä vatsaa. Mutta nyt se saa olla ihan pehmeä. Sitten hengitä vaan omaan tahtiin 3 hengityskierrosta. Ja sitten kun olet saanut kierrokset loppuun, niin voit vähän pyöritellä olkapäitä taas ja vähän ravistaa kevyesti kehoa. Tämä on tämmöinen ihana pieni harjoitus, mitä voi toteuttaa siinä arjessa. Mä teen tätä usein esimerkiksi, jos mä siirryn tekemään jotain toista tehtävää, vaikka että kirjoittamista siirtyy tekemään jotakin esitystä tai kirjoittaa jotakin tai suunnittelee jotakin kokonaisuuksia, niin tämä auttaa siinä, että ajatukset pysyvät vähän kasassa. Mukava tavata kaikki. Mä oon tosiaan Rintajoupin Laura ja mä autan apteekkeja luomaan valloittavia kokemuksia. Ja mä oon farmaseutiksi valmistunut jo 2005. Mä oon työskennellyt ympäri Suomea eri apteekeissa, useissa kymmenissä eri apteekeissa ja myös sairaala-apteekissa ja sitten pienen pätkän YA:lla. Ja sitten mulla on pari muuta korkeakoulututkintoa ja sitä kautta on sitten ajautunut palveluiden ja liiketoiminnan kehittämisen puolelle ja asiakaskokemuksen ja työntekijäkokemuksen pariin. Ja olen saanut tehdä tosi monipuolisesti töitä niin apteekki- ja lääkepuolella kuin sitten myös muillakin toimialoilla.
Ja joillekin saatan olla tuttu ääni tuosta Apteekin hyllyltä podcastista. Että sitä on lähes 60 jaksoa löytyy kuunneltavaa. Suosittelen. Apteekkiagentit on mun yritys ja sen mä perustin 2018. Ja tässä on oikeastaan 3 tärkeintä osa-aluetta: asiakaskokemus, työntekijäkokemus ja strategia, joissa sitten autan apteekkeja niin, että he saa luotua pallottavia kokemuksia niin asiakkaille kuin henkilökunnalle ja niin, että apteekkari itse viihtyy myös siellä apteekissa ja se on esimerkiksi helposti johdettava. Mutta sitten katsotaan vähän työntekijäkokemuksen näitä peruspilareita. Samoin kuin viimeksi oli se asiakaskokemus, mikä koostuu monista elementeistä. Samoin tämä työntekijäkokemus on sellainen. Mutta yksi ihan tärkein lähtökohta on tuo luottamus. Eli jos siellä apteekissa on sellainen luottavainen ja ystävällinen ilmapiiri, niin henkilökunnan on tosi helppo ottaa kaikenlaisia asioita esille, myös niitä hankalia, ja sitten tuoda semmoisia uusia kehitysideoita esille. Tämä olisi se tila, mihin pyritään. Sitten vuorovaikutus ja palaute, sillä on tosi suuri merkitys. Riippumatta siitä niin kuin kokemusvuosista, niin kaikki haluaa saada palautetta. Ja tuo vuorovaikutus, se on oikeastaan vähän toimialasta riippumatta aina vähän semmoinen kipukohta, mitä voi petrata ja kehittää siihen erilaisia toimintamalleja, että miten viesti kulkee parhaiten siellä työpaikalla ja minkälaisia vaikka viikoittaisia rutiineja on siihen vuorovaikutukseen. Sitten koulutus- ja kehitysmahdollisuudet. Se on vähän niin kuin ihmisessä itsessään semmoinen ominaisuus, että haluaa kehittyä. Ja se olisi paras, että farmasistit ja muu henkilökunta saa itse valita sen suunnan, mihin haluaa kehittyä ja valita sitten niitä koulutuksia ja polkuja sen mukaan. Tietysti apteekkarina niin on hyvä kertoa, että mitä vaikka meidän apteekissa on mahdollista, että minkälaisia urapolkuja tai mihin voisi kehittyä, minkälaisia suuntia. Niin kertoa se. Sitten vaikuttaminen, eli että pystyisi vaikuttaa siihen omaan työhön ja sen sellaiseen huokosuuteen ja rytmittämiseen ja toteuttamistapoihin. Eli esimerkiksi mä tunnistin jossain vaiheessa, että mä tykkään olla enemmän tuolla vapaa-valinnan puolella. Ja sitten mä mietin, että miksiköhän, niin mä tulin siihen tulokseen, että mä tykkään siitä, koska siellä voi liikkua ja kävellä, ettei tarvitse vaan istua. Ja sitten mä tykkään, että siellä voi tulla eteen ihan mitä tahansa, että siellä saa ratkoa erilaisia ongelmia, kun sitten taas reseptipuolella lääkäri on jo ratkonut se ongelman, eli on niin kuin määrännyt ne lääkkeet ja totta kai siinäkin voi käyttää sitä ammattitaitoa, mutta siellä käsikauppapuolella voi tulla oikeastaan mitä tahansa vastaan ja se on tosi mielenkiintoista. Ja sitten siellä pystyy myymään sellaisia kokonaisuuksia eri tavalla, kun tekee semmoista vähän laajempaa kartoitusta. Mutta ihmisiä on erilaisia, se olisi tärkeintä, että tuntee ihmisten sen henkilökunnan. Ja on paljon sellaisia, tiedän, ketkä haluaisi olla vaikka pelkästään vaan siinä reseptipuolella. Tai sitten tykkää vaikka just tehdä markkinointia, myyntiä ja niin edespäin. Sitten työkulttuuri, arvot ja mehenki. Eli toi työkulttuuri, se perustuu arvoihin ja sitä kautta, kun kokee, että saa tehdä semmoista oman arvojen mukaista työtä, niin se synnyttää semmoista hyvää työkulttuuria ja luo sitä mehenkeä. Sitten työelämän ja vapaa-ajan tasapaino ja sen tukeminen. Tämä voi tarkoittaa niin kuin esimerkiksi sitä vaikka, että käytännössä, että jos jollakin on vaikka joku tanssiharrastus ja haluaisi käydä torstaisin siellä tanssitunneilla, niin sitten järjestetään ne työvuorot sen mukaan, että hän pääsisi sinne. Tai sitten esimerkiksi, että jos on, no se on semmoista
semmoista arjen joustoa puoleen niin kuin työntekijöiden puolelta ja sitten apteekkarin ja apteekin puolelta, että se arki rullaa sillä jouhevasti. Sitten tähän oikeastaan kuuluu vielä teknologia ja kaikki systeemit, että miten työvälineet ja noi ohjelmistot ja kaikki muut toimii. Ja jos niissä on jotain häikkää, niin sitten se alkaa helposti ärsyttää, koska se toistuu joka päivä siinä arjessa. Mä kokosin tällaisia, viimeksi meillä oli se asiakaspolku, mutta nyt meillä on työntekijän polku, ja siitä on tunnistettavissa tällaisia avainhetkiä. Ja se lähtee tuolta kiinnostuksesta, eli työnantajabrändi ja henkilöstön lupaukset ja apteekin valttikortit vaikuttaa sitten tässä taas, että joku kiinnostuu siitä apteekista ja haluaa hakea sinne. Sitten tulee tuo rekrytointivaihe, siinä yleensä haastattelut, viestintä, että se on onnistunut se rekrytointikokemus, ja sitten tutustumiskäynti esimerkiksi. Sitten työsuhteen aloitus. Se ensimmäinen päivä on ihan tosi merkittävä, että mitä silloin tapahtuu, että se on hyvin suunniteltu ja mietitty. Sitten perehdytys ja sitten mentorointimalli on tosi hyvä, että jos sellainen on toimintamalli käytössä. Sitten työsuhteen muutos on yksi tämmöinen avainhetki, että jos ne tehtävät jotenkin muuttuu, tulee jotakin lisävastuita tai joku uusi työnkuva siihen lisäksi. Ja sitten vanhempainvapaat, tietysti tämmöiset isot elämää mullistavat muutokset ja pidemmät sairauslomat. Nämä on semmoisia, mitkä yleensä kaipaa semmoista ekstra huomiota. Sitten lähtöyrityksestä. Ja mä en oikeastaan tiedä, että toteutetaanko apteekeissa tällaisia exit-keskusteluja, mutta mä lämpimästi suosittelisin, koska niillä voi olla tosi suuri merkitys, että tuleeko siitä lähtevästä työntekijästä semmoinen hyvä lähettiläs sille apteekille, joka puhuu hyvää siitä apteekista. Ja sitä kautta sitten tulee semmoinen hyvä kierre, että saa niitä työnhakijoita sinne apteekkiin. Ja jos ei ole tuommoista exit-keskustelukäytäntöä, niin ainakin kannattaa kysyä palautetta, koska tässä vaiheessa niin on hyvä mahdollisuus saada sellaisia asioita esille, että mitä hän voisi ehkä kaivannut tai miksi hän ylipäätään haluaa vaihtaa että liittyykö se niinku siihen apteekin toimintaan vai liittyykö se vaikka johonkin omaan perhetilanteeseen ja muuhun. No sitten 2005 vuonna, kun mä valmistuin farmaseutiksi, mä menin yhteen apteekkiin töihin ja siellä oli semmoinen konkari-apteekkari ja hän sanoi mulle, että Laura, että apteekkityö on kuin teatteria. Ja sitten mä olin ihan, että että mitä se tarkoittaa. En mä tajunnut silloin sitä. Mutta sitten tässä vuosien varrella mä olin yhdessä toisessa apteekissa ja siinä penkkiin istahti semmoinen nainen ja hän piskasi sen Kela-kortin siihen pöydälle. Ja oikeastaan siinä heti hän alkoi sillä hoputtaa, että mikä siinä nyt kestää, onko se joku harjoittelija ja semmoista, että eikö sä voi antaa vaan niitä lääkkeitä ja mikä siinä kestää, koko ajan semmoista hoputtamista ja ärsyttämistä. Ja sitten mä katsoin sieltä niitä hänen reseptejä ja sitten mä huomasinkin, että joo, että sanoin hänelle, että joo, että valitettavasti en niin kuin voi toimittaa näitä, että lääkäri on laittanut tänne tämmöiset tiukat rajat, että millä aikavälillä tätä voi toimittaa, että niitä pitäisi olla jäljellä sulla vielä. No sittenhän se raivo repesi ja hän alkoi huutaa siinä ja kaikki mahdolliset kirosanat ja kaikki haukkumasanat, mitä voi osoittaa naiselle, niin tuli sieltä. Ja sitten viimeiseksi hän sanoi, niin kuin, että haista, vee, ja kauheat kiroilut päälle. Ja sitten siinäkin vaiheessa mulla alkoi myös jo vähän poreilee kattilan kanssa. Sitten mulla tuli spontaanista tämmöiset sanat suusta, että kiitos samoin. Ja sitten sen jälkeen mulla tuli ihan kauhea olo, että apua, että kiroilinko mä just asiakkaalle vai niinku, että mitä tässä tapahtui. Mutta kyllä mä sain aika hyvin, että hallitse hermosi, tuli mikä tilanne tahansa.
Mä uskon, että näitä tällaisia hermostuneita asiakkaita tai huutavia, möykkääviä, niin kuin kiroilevia on varmasti kaikille sattunut apteekkityössä useitakin. Ja sitten, että miten siihen reagoi, niin se on. Ja sitten siinä on koko ajan tämä, että me ollaan kaikki ihmisiä ja meillä on se meidän oma elämä. Meillä on niin kuin vaikeita elämäntilanteita, on niin kuin iloisia juttuja elämässä. Sitten vaikka lapset on taas kipeänä ja mulla esimerkiksi mä elän tuplaruuhkavuosiarkea, että mulla on pienet lapset ja sitten mun vanhemmat on jo yli 80-vuotiaita, että sitten heistäkin täytyy jo huolehtia. Ja sitten tietysti on se työelämä, että meillä on niin kuin kaikenlaista meillä kaikilla tässä meidän elämässä meneillään. Ja silti sitten siellä koko ajan siinä asiakaspalvelussa täytyy osata ottaa se asiakas vastaan sillä niin kuin hyvällä asenteella, että hei, kuinka voin olla avuksi, riippumatta siitä, mitä siellä olisi äsken vaikka tapahtunut sen edellisen asiakkaan kanssa, tai sitten mitä siellä omassa elämässä on. Ja tämä on mun mielestä sellainen asia, mitä ei niin hirveästi valmenneta apteekkipuolella, ja tämä on ehkä se niin kuin vaikeinkin juttu siinä. Tätä voisi opettaa yliopistolla. Tässä tärkeintä on tämä resilienssi ja itsetuntemus. Eli resilienssi tarkoittaa kykyä selviytyä ja sopeutua muutoksiin ja haasteisiin. Ja tämä on apteekkarille myös johtajana tosi tärkeää, että tuntee itsensä, tietää mitkä on ne omat vahvuudet ja heikkoudet ja miten vaikka reagoi stressitilanteessa tai painealla. Ja sitten osaa sanottaa sitä henkilökunnalle. Sitten toi mehenki, hyvä työyhteisö ja kollegoiden tuki on ihan ensiarvoisen tärkeää. Et monesti moni farmasisti sanoo sitä, että mikä esimerkiksi on semmoinen pitovoimatekijä siellä apteekissa, niin ne on just ne työkaverit. Et niillä on ihan todella suuri merkitys. Sitten sopeutumiskyky, kyky mukautua uusiin tilanteisiin ja muutoksiin. Ja apteekkialahan on koko ajan oikeastaan vähän semmoisessa myllerryksessä, niin tämä on tosi tärkeä taito. Ja stressinhallinta, että kuinka säilyttää se työkyky siinä kiireenkin keskellä tai muuten erilaisten tilanteiden äärellä. Sitten työn merkityksellisyys, se on yksi tärkeä asia siinä työntekijäkokemuksen syntymisessä. Ja apteekkityössä tämä toteutuu, koska hyvinkin, kun siinä saa auttaa ihmisiä ratkomaan niin kuin terveyteen liittyviä haasteita ja lääkeasioita ja sitä kautta se tuo merkityksellisyyttä. Ja siinä on myös se yhteisöllisyys ja sitten se merkityksellisyyden kokeminen ehkäisee bore-outtia. Ja tuo bore-outti on sellainen, että niin kuin tylsistyy, leipääntyy siihen työhön ja sitä kautta voi tulla sitten työuupumus. Ja tämä, että vaikka se apteekkityö on merkityksellistä, niin se ehkä helposti unohtuu siinä arjessa, jos niitä onnistumisia ja muita ei nosteta esiin. Ja kuinka sitten voisi innostaa henkilökuntaa ja luoda mehenkeä ja tuoda sitä farmaseuttista osaamista esille ja kasvattaa sen työn merkityksellisyyden tunnetta ja lisätä sitä kautta työhyvinvointia. Niin mä olen esimerkiksi luonut tähän semmoisen huomaa hyvä toimintamallin ja sitten siihen liittyy semmoinen fyysinen kanvas, mikä tulee sinne apteekille. Ja mitä hyötyä tässä on farmasisteille? Se auttaa siinä, että oppii tunnistamaan sitä omaa osaamistaan, sitä ammattiosaamistaan, vaikka asiakaspalveluosaamistaan, ja sanottaa sitä. Ja se taas sitten tuo sitä merkityksellisyyden tunnetta, että mä teen tässä nyt tärkeitä asioita ja mä toteutan sitä mun vaikka koulutusta, minkä mä oon saanut. Se kohottaa ammattiylpeyttä. Ja sitten siinä samalla tulee se kokemus siitä nähdyksi ja kuulluksi tulemisesta, kun ne kokemukset jaetaan. Siinä on sellainen käytäntö, että ne jaetaan sitten erilaisia poimintoja, onnistumisia ja muita, niin sitten koko henkilökunnan ja apteekkarin kanssa. Eli siinä tulee se tunnistaminen ja tunnustaminen.
Ja sitten mitä siitä on hyötyä koko yhteisölle, niin mehenki kasvaa ja vaikuttavuus, että kun sen oman osaamisen on oppinut tunnistamaan ja sanottamaan, niin siitä on helpompi viestiä myös asiakkaille, esimerkiksi somessa, apteekin somessa tai sitten niin kuin omissa henkilökohtaisissa somekanavissa tai vaikka sitten paikallismedioissa siitä apteekin merkityksestä, jos nyt on vaikka farmasistina kuntavaaliehdokkaana. Mutta tämä on semmoinen taito, tämä vaatii harjoitusta, tämä ei oikein synny sillä lailla itsestään tai ei tunnu syntyvä helpostikaan sillä itsestään. Tähän mä oon koonnut sitten tämmöisiä pieniä arjen tekoja, mitä siellä apteekissa voisi tehdä. Eli nuo vapaamuotoiset apteekkarin kahvituokiot, ne on musta ihana konsepti. Eli apteekkari vaikka sanoo, että aina torstaisin ja perjantaisin 2-3 maan. Täällä on kahvipannu kuumana ja saa tulla juttelemaan ihan mitä tahansa. Sitten nuo pienet tarjoilut ja muistamiset, eli siinä arjessa kukat, paikka, ne on ihania, keksit, tällaiset. Ja sitten, että miten siitä taukotilasta tekee viihtyisä vaikka jouluaikaa, niin pienillä jutuilla saa tehtyä jo paljon. Sitten tuo kiitoksen sanominen, se ei ole pelkästään se sana kiitos, vaan siinä tulee just se, että sä oot huomannut, että tämä henkilö on vaikka hoitanut hienosti jonkun asian, ja siinä tulee se tunnistaminen ja tunnustaminen, niin se on tosi tärkeää. Sitten kehityskeskustelut. Näihin kannattaa panostaa ja mä suosittelen, että sen toteuttaisi mielellään vaikka muualla kuin siellä apteekissa, että siinä pääsee vähän irtautumaan ja sitten saa semmoisen kipemmän miljöön, niin se rentouttaa sitä tunnelmaa. Että menisi vaikka lounaalle tai kävelylle. Ja näin niin kuin yksin riitä, että niillä arkipäiväisillä kohtaamisilla on suurempi merkitys, mutta nämäkin on tosi tärkeitä. Sitten motivointi ja mehenki. Niiden onnistuneiden niin kuin asiakastilanteiden jakaminen ja tunnistaminen. Ja sitten jos niissä on jotakin semmoisia, mitkä toistuu, niin sitten voisi miettiä, että voisiko siinä olla jotain semmoista, mitä voisi niin kuin monistaa ja skaalata muidenkin tekemiseen. Koonti vielä, eli työntekijäkokemus tarkoittaa työntekijän näkemystä työnantajasta ja se muodostuu vuorovaikutuksen, mielikuvien ja tunteiden perusteella. Ja siihen vaikuttaa hirveästi yrityksen arvot ja tarkoitus. Ja työntekijäkokemus on keino sitouttaa työntekijöitä ja saavuttaa parempia tuloksia. Ja työntekijä- ja asiakaskokemus kulkee käsi kädessä. Ja tämä olisi ollut hyvä, että olisi sidottu aina strategiaa ja se olisi osa jatkuvaa toimintaa. Sitten minulla on taas pieni harjoitus teille. Mä suosittelen, että tämä kannattaa tehdä itse ja sitten kannustaa henkilökuntaa myöskin tekemään. Eli tämä on tosi helppo toteuttaa kiitollisuuspäiväkirja. Eli tätä voi tehdä johonkin vihkoseen tai sitten digkännykän muistioon tai mihin haluukin. Mä käytän semmoista perinteistä kaunista vihkoa. Ja tässä varataan 5-10 minuuttia aikaa. Se voi olla siinä työpäivän aikana tai sitten ennen nukkumaan menoa vaikka. Ja kirjataan 3 asiaa, joista on kiitollinen, että mitkä on ollut vaikka semmoisia onnistuneita asiakaspalvelutilanteita tai mukava juttu tuokio kollegan kanssa. Tai sitten se voi liittyä vapaa-aikaan, että on ollut joku vaikka kiva hetki lasten kanssa, joku lautapeli tai sitten on ollut hyvä treeni tai on kissan kanssa sattunut joku hauskat leikit. Sitten voisi pohtia, että miksi nämä asiat on tärkeitä ja miten ne vaikuttaa hyvinvointiin. Ja sitten kun tästä tekee semmoisen päivittäisen tavan, niin se tuo hyviä vaikutuksia. Eli se lisää positiivista ajattelua ja se tuo sitä kautta sitten kiitollisuuden tunnetta. Henkinen hyvinvointi, se parantaa sitä mielialaa, kun keskittyy hyviin asioihin ja tuo tyytyväisyyttä elämään. Ja sitten se voi levitä myös sinne työyhteisöön ja parantaa sitä yleistä työilmapiiriä. Ja tämä on niin, sillä tämä on yksinkertainen, mutta toimiva harjoitus. Kannattaa tehdä. Meillä on seuraavat aamukahvit, on 27.3.
Ja silloin on ihan mun lemppariaihe, tulevaisuuskyvykäs apteekki, kilpailuetua ennakointityöskentelyllä. Moni on sinne ilmoittautunut, tosi kiva, että tuutte. Ja sitten meillä on muut kevään aiheet vielä. Ja apteekkaripäivillä on siellä livenä pikkuosastolla ja sinne voi tulla pyöräyttää ilon onnenpyörää. Lämmin kiitos tässä vaiheessa. Yksi apteekkari kysyi multa, että Laura, että noinkohan meinaat puolessa tunnissa ehtii käymään nämä kaikki asiat. Mutta tämä olikin enemmän tämmöinen pintasukellus tähän aiheeseen kuin syväsukellus. Ja mielelläni jatkan sitten juttua teidän kanssa. Että multa voi varata tuommoisen 30 minuutin maksuttoman etätapaamisen ja se ei velvoita mihinkään. Niin siinä voidaan katsoa vähän tarkemmin apteekkikohtaisesti sitä tilannetta, että millä mallilla työntekijäkokemus tai asiakaskokemus makaa tällä hetkellä. Ja nyt kello onkin tasan. Mulla on tässä muuta kyllä aikaa, että jos tulee kysymyksiä tai kommentteja, niin otetaan vielä. Ja kiitos kaikille, kun olitte kuulolla. Sieltä tulee kiitoksia, kiitos. Ja mä laitan tallenteen tulemaan sitten ja nuo materiaalit.